No niin, tervetuloa vuoden 2026 ensimmäiseen Lukulaari-klubiin. Mä olen Mikko Väänänen, kirjailija ja runoilija. Ja meillä on tänään vieraana Tero Tähtinen, jolta on juuri ilmestynyt uusi runokokoelma, 1000 mestarin runot. Ja viime vuonna myös Kuunkajua Lootuslammella kiinalaisen. Mä sanoin heti, ei se ole mun runokokoelma, mä olen suomentanut sen. Niin, anteeksi, joo. Tässä meinaa sydän pysähtyä. Joo, anteeksi, toisinpäin. Eli tämä ensimmäinen on käännös ja jälkimmäinen on kyllä omaa tuotantoa. Joo. Tero on kirjailija, esseisti, runoilija, kirjallisuuskriitikko, kirjallisuuden tutkija. Sä oot julkaissut useita esseekokoelmia, runokokoelman, matkakirjan, kirjeenvaihtokirjan yhdessä Matti Mäkelän kanssa ja olet erikoistunut kiinalaisen kirjallisuuden sekä kiinalaisen chan-buddhalaisten tekstien suomentamiseen. Ja sä oot myös filosofian tohtori ja sun väitöskirja oli Tyhjä vuori, tyhjä mieli, ihmisen ja luonnon suhde kalassa kiinalaisessa runoudessa, johon ilmeisesti tämä muukin tuotanto, nämä kaksi kirjaa, mitä me käsitellään, liittyvät. Joo, todella mukava, että olet saapunut paikalle ja tänään me puhutaan erityisesti Tang-dynastian runoudesta, joka oli myös mulle aikoinaan iso juttu, tai erityisesti Hansan, eikä ole varmaan vähän tämmöinen kliseekin, mutta sieltä lähti joku semmoinen innoitus itämaiseen runouteen, joka ei ole koskaan täysin hiipunut. Tämmöinen ensimmäinen kysymys tästä liittyen, että tässä kiinalaisen sanonnan mukaan suuri erakko kätkeytyy kaupunkiin, pieni erakko vuorille. Oletko siis suuri erakko? No, jos mä oon tässä näiden ihmisten tuijottaessa ja kamera päällä, en mä kauhean hyvin ole kyllä piiloutunut. Että ehkä mä olen keskinkertainen erakko. Keskinkertainen erakko. Tai keskikokoinen. Miksi juuri nyt ilmestyy kokoelma Tang ja Song-kauden runoutta? Lyhyt vastaus on, että kun mä sain sen nyt lopulta valmiiksi. Ja sitten pitkä vastaus voisi olla, tämä on ollut aika pitkä ja vaativa projekti, siis ehdottomasti kaikista mun kirjoista eniten, nykyään puhutaan resursseista. Sanotaan että mä asuin vuonna 2018 Taiwanissa, mä olin aloittelemassa väitöskirjaprojektia, ja mä ajattelin, että ja siis väitöskirja siis käsittelee lähinnä Tang ja Song-kauden, lähinnä Tang-kauden runoutta, joka siis oli 618-907, semmoinen kiinalaisen runouden, taiteen, kulttuurin legendaarinen kultakausi, tai yksi niistä monista Kiinan historian kultakausista. Ja mä ajattelin, että mun täytyy pikkusen niin kuin perehtyä siihen taustaan ensiksi. Ja tämä on siis kiinalaisten itsensä kokoama antologia. Se on koottu Song-dynastian lopulla. Song-dynastia romahti 1279, kun mongolit virtasivat Kiinaan, eli siis ollaan 1200-luvun Kiinassa. Ja koska se oli kiinalaisten itsensä kokoama, että se on tavallaan niin kuin sen klassisen runouden greatest hits, kuuluisimpien runoilijoiden kuuluisimmat runot, niin mä ajattelin, että mä käyn ensiksi, ennen kuin mä pureudun siihen mun varsinaiseen väitöskirjamateriaaliin, mä käyn tämän läpi vähän niin kuin, että saan niin kuin jonkinlaisen kokonaiskuvan siitä, että millainen se runouden maailma oli. Ja mä käänsin niitä siis pöytälaatikkoon. Ja sitten mä käänsin niitä siinä on 226 runoa, mä muistaakseni 215 raaka käänsin silloin. Ja sitten se jäi vuosiksi lojumaan tonne pöytälaatikkoon. Ja sitten kyllä mulla oli ajatus, että tästä voisi ehkä joskus tehdä kirjan. Mutta sitten tässä välissä on ollut väitöskirjaa ja mitä kaikkea muuta, joka vie ikävän paljon aikaa. Ja
mä enää edes muista. Mutta sitten me haettiin apurahoitusta Pasan Booksin kanssa ja saatiin, ja sitten se apuraha olisi päättynyt viime vuoden loppuun, niin sitten mä tajusin, että nyt se pitää tehdä. No sitten tässä kävi semmoinen onnettomuudessa, että tutustuin joitakin vuosia takaperin Kai Niemiseen, joka on tavallaan se mun kääntäjämestari, niin kuin orientaalisessa maailmassa on tämmöinen mestari-oppipoika-asetelma, ja mä lähetin niitä mun raakakäännöksiä Kaille, ja Kai sitten sanoi, että ota toi sana pois ja vaihda toi ja vaihda sanajärjestystä. Sitten mä yhtäkkiä tajuin, että hei, hyvin pienillä muutoksilla niistä tulikin paljon parempia. Viime kevään, loppukeväästä, alkukesästä mä rupesin menemään niitä niin kuin järjestyksessä tavallaan riviltä läpi. Ja tästä kirjasta on olemassa englanninkielinen versio, Red Pine, amerikkalainen tämmöinen legendaarinen kiinalaisen runouden ja filosofian kääntäjä. Se kirja englanniksi on Poems of the Masters. Hän ei ole kääntänyt sitä, vaikka se on Tien on 1000, niin ehkä se kuulostaa niin hölmöltä englanniksi. Mä ajattelin suomeksi mestarien runot kuulostaisi jotenkin niin lattealta. Ja hänen kirjassa on jokaisessa runossa on tällainen, niin kuin, sen runon jälkeen on semmoinen niin kuin, selitys tai kommentaari. Selittää sen runon taustaa, esittelee sen runoilija. Ja mä ajattelin alun perin, että mä teen jotakin samanlaista, mutta paljon kevyemmällä kädellä. Että semmoisia niin kuin lyhyitä kommentteja. Ja mulla oli 2 kiinankielistä selitystä, josta siis kerrottakoon nyt siis se, että nämä runot on siis sellaisia, että ei niiden taustoja kaikki kiinalaisetkaan tunne. Että ne kiinankieliset selitysteokset, mitä mulla oli, niin on tietysti tarkoitettu kiinalaiselle yleisölle. Ja sitten kun niitä lueskelin ja kävin niitä käännöksiä läpi, niin sitten tajusin, että suomalaiselle lukijalle, että jos siellä mainitaan keisari Xuanzong, niin harva meistä tietää, kuka se on, niin se on ehkä hyvä selittää. Jos puhutaan miekkasolasta, niin harva meistä tietää, missä se on. Ehkä se on hyvä selittää. Sitten mä rupesin kirjoittelemaan niitä selityksiä, ja sitten kiinalaisethan rakastaa sitä, että ne siteeraa vanhempia tekstejä ja muita runoilijoita, ja ne on täynnä niin kuin viittauksia konfutselaisiin, taolaisiin, klassikoihin. Ja sekin on oma. Ja sitten mä rupesin niitä kaivelemaan, ja no sitten siinä kävi just niin kuin ei pitänyt käydä, että sitten niihin tuli oikeastaan aika massiiviset. Mä kirjoitin joka ikiseen runoon selityksen, millä mä nyt yritän avata, päästä sen suomalaisen lukijan sinne sen runon maailmaan. Ja mä tiedän, että jotkut ihmiset ei pidä siitä, että runoja selitetään, ne voi ihan hyvin skipata, ei haittaa yhtään. Mutta siellä on kuitenkin niin paljon runoja, jotka jäisi täysin käsittämättömäksi suomalaiselle lukijalle, jos ei se konteksti millään lailla aukea. Niin sen takia niin kuin puolustan ratkaisuani. Ja pakko myöntää muutaman runon kohdalla aika pitkä selitys, että siihen saa nyt tavallaan niin kuin muutama mini-esseen sit kaupan päälliseksi, jos sen haluaa niin ajatella. Mä unohdin sen kysymyksen. Niin, se kysymys oli, että miksi juuri nyt? Miksi nyt? Aivan, joo. No siis, siinä oli aivan valtava homma, mutta siis mulla ei ole mitään kesälomaa ollut viime kesänä. Mä istuin mun kesämökillä työhuoneessa ja tein tätä. Ja välillä oikeasti mennäisi usko loppua, että tämä ei tule valmistu koskaan. Mutta jotenkin se taisteltiin. Ja tosiaan kiitän Kai Niemistä, että ilman Kaitsun apua niin se ei ikinä valmistunut. Mutta nyt kun se työ on tehty ja kirjan kansissa, niin kyllä mä sitä ihan ylpeänä selailen. Joo, hieno kirja, ja kyllä mun mielestä ainakin nämä sun mini-esseet avaa aika paljon sitä kyse jokaista runoa, että se tavallaan aina teki sen, että luki eka runon ja sitten hän kuulosteli ja sitten luki se esse ja sitten okei. Että tässä oli näin paljon kaikkia sisältöä, mikä ei niin kuin millään tavalla voi välittyä, ellei sitä tunne sitä taustaa. Mutta minua olisi kiinnostanut kuulla vielä tästä vähän, tässä avaat pikkasen sitä esipuheessa just vaikka sun ja Kai Niemisen työskentelyä tai teidän sähköpostin vaihtoa ja muuta, mutta haluatko kertoa enemmän tangrunouden kääntäjän työpäivästä? Mitä siihen sisältyy? Kirjoja, sanakirjoja, kävelylenkkejä, tuskaa ilmeisesti? Siihen sisältyy
taivaan riemut ja helvetin tuskat. Lyhyesti. Mähän on tavallaan semmoista hemmoteltua sukupolvea, että mulla on esimerkiksi internet. Ja siis mä tapasin Pertti Niemisen yhden kerran joitakin kuukausia ennen kuin hän nukkui pois. Ja mä tein hänestä haastattelun Parnassa, mutta se haastattelu oli täysin niin kuin tekosyy. Mä halusin vaan päästä tapaamaan häntä. Ja mä yritin niin kuin kysellä, että sä oot 50-luvun Suomessa, siis silloin ymmärtääkseni ei ollut vielä internettiä, niin että sä oot opiskellut klassisen Kiinan niin kuin iteksesi. Ja mä niin kuin yritin niin kuin tankata ja jankuttaa, että ei tämä nyt ole mahdollista. Siis mä opiskelin Kiinani Kiinassa ja mä asuin Kiinassa ja mä opiskelin nykykiinaa ja sitten kun mun nykykiina oli niin hyvä, niin sitten mä pystyin käymään klassisen Kiinan luennolla. Ne klassisen Kiinan luennot oli siis kiinaksi. Et miten joku voi niin kuin 50-luvun Suomessa, ja mä hikoilin siellä ja tein niitä kotitehtäviä, ja että se on niin kuin ihan järjetön urakka. Ja Pertti Nieminen oli kansakouluopettaja, 4 lapsen isä muistaakseni. Eihän se ole niin kuin mahdollista jotenkin. Ja ei hän oikein koskaan antanut mitään ehkä siihen tietenkään ole mitään yksiselitteistä vastausta. Hän vaan sanoi, että no, hän luki muidenkielisiä käännöksiä ja hankki sanakirjoja ja niiden avulla sitten. Ja jos en tietäisi, että joku on tehnyt sen, niin mä en ikinä uskoisi sitä todeksi. No ja nyt taas lavertelen vähän sinne sun tänne, mutta siis minkälaista on Tang-runouden kääntäjän päivä? No, mulla on näistä kiinankieliset, voin itse asiassa ottaa näytille jonkun. Mä käytän taivanilaista Sanmin kustantamon. Mä tarkoitan, että mä olisin voinut ottaa sen yhden kiinankielisen. Että Taiwanissa on semmoinen nykykirjakustantamo kuin Sanmin, joka on tehnyt näistä klassikoista semmoisia hyvin käyttäjäystävällisiä versioita. Et siinä on se runo ensiksi klassisella Kiinalla, joka on hyvin erilainen kieli kuin nykykiina. Sitten siinä on nootit, jos siellä on jotakin historiallisia henkilöitä, mytologisia hahmoja, tai sanotaan joku todella erikoinen kirjoitusmerkki tai erikoinen ilmaus, niin sitten se selitetään, mitä se on. Sitten siinä on käännös nykykiinaksi, jotka usein oli kyllä aika kehnoja. Ja sitten siinä on jonkinlainen analyysi sen runon niin muutama analyysipätkä. Ja ei se olisi mahdollista tietenkään kääntäminen ilman niitä. Ja ne on tosi vaikeita niin kuin nykykiinalaisellekin, joka ei ole klassisen kirjallisuuden erityisasiantuntija. Mä luen 1 rivin tai yleensä 2 riviä, koska kiinalainen klassinen runous ei koostu säkeistä, vaan parisäkeistä. Ja sitten mä siinä niin kuin raavin päätäni, että mitä hittoa nämä nyt taas tarkoittaa. Ja jos siinä on joku ilmaus tai merkki, jota mä en tiedä, niin totta kai mulla on valtavat sanakirja-arsenaalit. Internetissä on nykyään, se on kyllä aikamoinen siunaus, ei sitä mihinkään pääse. Että jos mä törmään johonkin ilmaukseen, mistä mulla ei mitään hajoa, mitä tämä tarkoittaa, niin mä voin en googlata, vaan baiduttaa, koska Baidu on se Kiinan Google, niin mä voin sieltä katsoa että mitä se kiinankielinen sanoo. Kiinankielinen Wikipedia itse asiassa kohtalaisen hyvä, vaikka Wikipedia ei Kiinassa nykyään enää aukea. Ja totta kai mä yritän sitten kaivaa erikielisiä, jos se runo on käännetty vaikka englanniksi, niin katsoa, miten joku muu on sen tehnyt. Sillä lailla sitten mä lähtisin Kaille ja kaivasta, että ei poika, ei sinne päinkään. Mitä ihmettä tämä? Ja sitten usein kun Kai sanoo, että miksi tässä on tämmöinen sana, mä itsekin tajuin, että ei hyvänen aika, mitä mä oon ajatellut. En kehtaa antaa mitään esimerkkejä, koska tämä menee internettiin ja sitten ihmiset nauraa mulle vielä vuosikymmenien päästä. Mutta siis kirjoittajalle ja kääntäjälle niin kuin hyvät esilukijat ja hyvät kustannustoimittajat on ihan kultaisen arvoisia. Ja sitten se, että jos sä kääntäisit vaikka Saksasta tai Ranskasta tai Englannista tai Ruotsista, niin olisi todennäköisesti aika helppo löytää joku kollega, joka handlaa sen kielen tai kustannustoimittaja, mutta
mä järkytyksekseni huomannut, että klassista Kiinaa ei osaakaan ihan hirveän moni suomalainen. Että senkin takia just tämmöiset Kai Niemisen kaltaiset gurut on niin hirveän tärkeitä, koska ei mulla ole kauheasti. Ja suurin osa, niin kuin Suomessa on jonkin verran Kiinatutkijoita, mutta suurin osa niistä tutkii niin kuin nyky-Kiinan politiikkaa, taloutta ja ekologiaa ja semmoista, mikä mun mielestä on vähän jotenkin väsyttävää. Niin ei niitä klassisen Kiinan taitajia nyt valitettavasti ole ihan hirveästi. Semmoista se on, tuskaa ja riemua. Ja sitten kun sä saat, mutta sitten se toinen puoli on se, että kun saa jonkun säkeen oikein hyvin ja napakasti suomeksi, niin kyllähän se on semmoinen autuas, nirvanistinen tunne, että sillä jaksaa. Ja sitten siinä on vielä semmoinen, niin kun tämä on mun mielestä maailman parasta kirjallisuutta, siis aivan niin kuin, että kun mä luen niitä runoja, niin ne edelleen niin kuin joka kerta aina häikäisee mut. Niin mä haluan, että mä oon ihan vakuuttunut, että Suomessa on muitakin ihmisiä, jotka jos ne vaan tajuaisi, miten upeaa kirjallisuutta tämä on, niin ne olisi yhtä innoissaan kuin minä. Niin mä ajattelen, että jos mä pystyn tämän kirjan avulla saamaan 10 ihmistä innostumaan tästä, niin olen onnistunut. No ehkä 11. Joo, se on todellinen bodhisattvan teko. Haluaisitko kertoa vielä enemmän tästä kääntämisestä? Mua kiinnostaa ihan myös tämmöinen, niin kuin, mikä oli vaikeinta esimerkiksi Kiinan kääntämistä Suomeen, se onko rytmi, kulttuuri, maailmankuva, miten sä painotat, tai siinä joutuu tekemään varmaan aika paljon valintoja, ja se on niin kuin, mä en osaisi kuvitella mitä kaikkea siihen niin kuin just Kiinasta kääntämiseen liittyy. Haluatko avata meille junteille tätä asiaa? Jokaisen kieleen niin kuin liittyy oma logiikkansa ja omaa, miten mä sanoisin, tavallaan maailmankuvansa. Meidän länsimaiset kielet, ainakin ne mitä mä osaan, niin ne on tavallaan rakentuu samanlaista palikoista, että on subjekti, predikaatti, objekti. Joku tekee jotakin jossakin jollekin. Ja siinä on hyvin selkeä tämmöinen niin kuin logiikka. Kiinalainen maailmankuva eroaa hyvin paljon tämmöistä subjektikeskeisestä länsimaisesta todellisuudesta. Ja tästä nyt on vaarana tehdä hirveän laajoja yleistyksiä, mitä mä yritän varoa, koska mun tietoni ja ymmärrykseni on kuitenkin myös rajallista, mutta siis mun kokemus on se, että klassinen Kiina kuvaa hyvin erilaista maailmaa kuin se, mihin me ollaan totuttu. Muutama esimerkki. Esimerkiksi klassisessa Kiinassa sä voit kirjoittaa virkkeitä, lauseita ilman subjektia. Et voi olla tekemistä ilman tekijää tai kokemista ilman kokijaa. Ja välillä esimerkiksi Wang Wei vai Li Bailla on runo, missä ystävykset kohtaa ja toinen on hevosen selässä ja toinen sanoo, että jotenkin nyt me poistumme. Ja siinä ei se selviä, että kumpi siinä on hevosen selässä ja kumpi sanoo, koska ei sitä kerrota. Tai vaikka näitä, sanoit, että mä oon kääntänyt näitä Chan tai Zen buddhalaisia tekstejä, niin se on usein dialogi, missä ei sanota, että kuka siinä puhuu. Se joudut kontekstista arvioimaan sitä. Klassinen Kiina ei tunne aikamuotoja, että siis kaikki tapahtuu, nämä runot, mä useimmiten olen kääntänyt presensiin, katselen kuuta, mutta joissakin että se on täysin tulkinnanvarasta. Jossakin kohtaa se kuulostaa järkevämmältä, että tässä todennäköisesti puhutaan menneestä ajasta, kun olimme siellä. Niin Mutta siis periaatteessa se runous tapahtuu semmoisessa niin kuin ikuisen presenssin tilassa. Ja se ei tehdä niin suurta eroa menneen ja tulevan nykyisen välille. No sitten kolmas jännä piirre on se, että sanaluokat ei ole ollenkaan niin tarkkoja kuin vaikka suomen kielessä. Että se yksi ja sama kirjoitusmerkki, sanotaan vaikka fong, tuuli, niin se voi kontekstista riippua olla myös verbi, tuulla, tai se voi olla adjektiivi, tuulinen. Se on täysin lukijan niin kuin tulkittavissa. Ja kun mä rupesin silloin ensimmäistä kertaa, opiskelin Kiinaa ja klassista Kiinaa Nanjingin yliopistossa 10 vuotta sitten. Kun mä rupesin lukemaan näitä klassisen Kiinan tekstejä, niin
mua niin kuin raivostutti ja turhautti se, että no miksi tässä nyt ei sanota, että kuka tässä puhuu ja kuka tässä tekee ja miksi tässä nyt ei sanota, että tapahtuuko tämä nyt vai eilen. Ja se oli hirveän semmoista niin kuin turhauttavaa. Mutta siis mä tajusin, että mä olin oppinut sen länsimaisen tavallaan niin kuin spesifeihin tilanteisiin ja hirveän niin kuin eksakteihin ilmauksiin niin kuin kytkeytyvän länsimaisen ajattelutavan kielessä. Et me yritetään sanoa kaikki mahdollisimman selvästi ja yksi tulkintaisesti. Mä jouduin tavallaan oppimaan sen länsimaisen lukutavan pois ja enemmänkin, miten mä sanoisin, sä joudut käyttämään enemmän intuitiota ja tunnetta, että se tavallaan, vaikka siinä ei sanota, että kuka tässä nyt puhuu, niin sä intuitiivisesti niin tiedät, että no nyt se on se munkki ja no nyt se on se mestari. Ja parhaimmillaan siitä, se imee sut tavallaan sinne tekstiin sisään, susta tulee osa sitä tavallaan sitä sen tekstin muodostumista silloin kun tulee. Sitten jos ei tule, niin se on aika turhauttavaa. Mutta siis, että nyt sä kysyit siitä kääntämisestä. Mullahan on tässä yksi esimerkki tässä esipuheessa, mutta siis jos ne runot kääntäisi niin kuin merkki merkiltä, ne olisi kohtalaisen tolkuttomia. Että sä joudut lisäilemään sinne asioita. Esimerkiksi joudut lisäilemään subjektin, sä joudut valitsemaan aikamuodot, sä joudut päättämään, että onko tämä sana nyt verbi vai onko se adjektiivi vai onko se tässä kohtaa substan. Sä joudut tavallaan niin kuin lukitsemaan asioita, jotka siinä alkukielisessä vähän kelluu. Ja jos olette joskus lukenut vaikka englanniksi käännöksiä klassista kiinalaisista runoista, niin eri kääntäjän käännös yhdestä ja samasta runosta voi olla täysin erilainen. Tämä oli yksi syy, miksi mä lähdin aikoinaan opiskelemaan Kiinaa, koska mä ihastuin, Wang Wei oli mulle se kaikista kovin runoilija, johon mä tykästyin. Mä luin häntä englanniksi, ja sitten mä ihmettelin, että miten voi olla, että yhdestä ja samasta runosta kaksi täysin erilaista käännöstä. Sitten mä alkoin niin mietityttää, että minkälainen se alkukielinen sitten on. Ja sitten mä menin ensiksi yliopiston kiinan kielen alkeiskurssille. Mä en tietenkään silloin, mulla ei mitään hajuakaan, että se klassinen kirjallisuus on kirjoittu klassisella Kiinalla. Mä en tiennyt mistään mitään. Mä olin täysin ummikkona, menin sinne kiinan kielen oppitunnille, mutta sitten mä innostuin niistä kirjoitusmerkeistä ihan hullusti, ja mä vaan piirtelin niitä kaikki illan pitkät semmoisia. Niillä on semmoinen tianben, sanotaan kiinaksi, sellainen erikoinen ruutuvihko, mihin siis pikkulapset harjoittelee, tiedätkö, ala-asteella. Mä täyttelen niitä tianbenejä kaikki illat. Ja mä en silloin tiennyt ollenkaan mistään mitään. Ja se oli ihan onnekas sattumus. Olisin tiennyt, että sun pitää ensiksi opiskella nykykiinaa ja vasta sillä se klassinen kiina. Mä en tiedä, olisiko siinä kohtaa jo vähän tullut sitten sisukaulaan. Taas mä unohdin sen alkuperäisen kysymyksen, kun mä liitelen se kääntämisestä. Kääntämisestä ja mitä, ehkä just siitä, että tavallaan siinä tekee päätöksiä sitten, mitä painottaa. Ja oliko sulla jotain niin periaatteita siinä? Tai? No mä kuulun tähän Kai Niemis-koulukuntaan, että mä yritän tehdä niistä mahdollisimman selkeitä, mahdollisimman niin kuin sujuvaa suomea. Mä en käytä mitään erikoisia sanoja. Mä yritän aina löytää suomen kielen sanan. Ja Kai sanoo mulle, kun nyt mä kerroin äsken, että sinne pitää niin kuin lisätä sanoja ja asioita, jotta siitä tulee tolkullinen suomen kielessä. Esimerkiksi siis klassisessa Kiinassa ei tietenkään ole mitään konjunktioita tai mitään lauseiden välisiä niin kuin suhteita ilmaisevia, ja sekä kun, koska. Niin, nämä puuttuu kaikki. Nämä kiinaksi syyzi, eli tyhjät sanat. Ne puuttuu klassisesta Kiinasta kokonaan. Niin silloin, jotta siitä tulisi tolkullinen runonsäe, sun pitää lisätä sinne niitä sanoja. Ja nyt ongelma on se, että monet kääntäjät, myös minä, mielellään lisää vähän enemmän kuin on tarpeen. Lisää pikkusen värikynää. Ja Kai Nieminen aina sanoo mulle, että runon ei tarvitse olla runollinen. Että sen ei tarvitse olla mitään lintujen liverystä, vaan se voi olla lintujen laulu. Tai Meng Hao Ranilla on yksi runo, jossa on sellainen sää, että yöllä kuulla sadetuuli ääni muistaakseni. Ja mä olin laittanut jotenkin, kuulin miten myrsky pauhasi ja tuuli vinkui. Sitten Kai sanoi, että ei tuossa alkukielisessä ole mitään tollasta. Siinä sanotaan vaan, että kuulin sateen ja tuulen äänen.
Eli siinä helposti sitä niin kuin runollistaa, sitä vähän värittää ja vähän pullistaa sitä, että se olisi niin kuin ikään kuin suomen kielessä vähän niin kuin vaikuttavampi. Ja se on ollut mulle tosi tärkeä oppiminen, että ei se tarvitse sitä. Että kyllä luota lukijaan. Kun sä sanot, lukija lukee, että yöllä kuulin tuulen ja sateen äänen, niin jokainen tajuaa, että miltä se kuulostaa, kun yöllä sataa ja tuuli vinkuu. Ei sitä tarvitse sinne niin kuin erikseen. Et kiinalaisessa runoudessahan on tämmöinen, niin kuin, että kuvataan niin kuin understatementin kautta vähän. Ja silloin, kun se parhaimmillaan toimii, niin se imasee sen lukijan siihen merkityksen muodostamisprosessiin. Että annetaan vaan se minimi, ja sitten te saatte kuvitella loput. Minkä takia moni kiinalainen klassinen runo voi länsimaisesta runonlukijasta tuntua vähän niukalta, vähän emotionaalisesti kylmältä ja semmoiselta niin kuin sordinoidulta. Ja se syy on juuri se, että tunteita ei useinkaan kuvata mitenkään suoraan, vaan ne pitää ikään kuin itse aistia niistä sanojen raoista. Joo. Olisitko halunnut lukea meille pari? Jos mä annan esimerkin tästä, kun mä sanoin, että kiinalainen runous voi vaikuttaa vähän niukalta, niin Wang Weilla on sellainen runo kuin Lu Zhai, peurapuisto. Mä suurin piirtein, mä oon sen kääntänyt niin monta kertaa, melkein muistan ne merkit ulkoa, mutta siis se menee suurin piirtein niin, että tyhjä vuori, ei ketään näkyvissä. Silti jostain kantautuu ihmisten puheääniä, tai sijaan voi olla puhekaikuja. Laskevat auringonsäteet tunkeutuvat metsän siimekseen ja hehkuvat uudelleen vihreillä sammalilla. Jos mä toistan vielä. Tyhjä vuori, ei ketään näkyvissä, silti jostain kantautuu ihmisten puheenkaikuja. Laskevat auringonsäteet tunkeutuvat metsän siimekseen ja hehkuvat uudestaan vihreillä sammalilla. Tästä on semmoinen tarina, amerikkalainen professori Lucas Klein oli aloittanut yhden kurssin tällä runolla ja sitten oli syvä hiljaisuus levinnyt sinne luentosaliin. Joku oli varovasti nostanut kätensä. Is that all? Oliko siinä kaikki? Sitten se sanoi, joo, se on siinä kaikki. Tämä on yksi Wang Wein varmaan kuuluisin käännetyin. Siis mulla on väitöskirjassa kuinka monta kymmentä liuskaa mä analysoin tätä yhteen. Siis siinä on jotain, mä en tiedä mitä se on, mutta siis siinä on tiivistynyt joku semmoinen, varmaan moni suomalainen, kun me ollaan kuitenkin tämmöistä metsäläiskansaa, niin tuossahan on sellainen, niin kuin, että se luonnon läheisyys tulee niin iholle, että tavallaan se minuus hetkeksi hälvenee. Sä et enää ajattele, että minä olen tässä ja sammaleet on tuossa auringon, vaan tämän mun väitöskirjassa mä esitän tämän tämmöisen niin kuin minättömyyden kokemuksen kautta, mikä tulee sitten buddhalaisuudesta. Että siinä on, että varmaan moni meistä on kävellyt metsässä ja tavallaan hetkeksi kadottanut itsensä siihen metsän kaikkeuteen, niin musta tämän runon yksinkertainen magia on jotakin tällaista. Ja siis tämä oli niitä ensimmäisiä runoja, mitä mä luin Wang Weiltä, ja mä olin ja sitten mä olin samaan aikaan vähän järkyttynyt siitä, että hän siis eli 701-761. Että miten niin kuin 700-luvun alussa Tang-dynastian Kiinassa elänyt tämmöinen oppinut virkamies, ja sitten minä, joka on tämmöinen 2000-luvun tamperelainen lätkäjuntti, niin mä heti ymmärsin, että mistä tässä runossa on kysymys. Se oli aivan niin kuin maagista. Tämä on niin kuin runouden magia parhaimmillaan, että voi olla suorassa, intiimissä yhteydessä näiden menneisyyden suurten mielten kanssa. Ja se niin kuin on ollut se suuri palkinto, mikä mä olen saanut siitä, että mä olen hikoillut siellä klassisen Kiinan tunnilla, että mä pystyn lukemaan niitä kiinaksi. Ja nyt te pystytte lukemaan suomeksi. Mutta muistakaa, että ne alkukieliset, tai sanotaan näin päin, että nämä suomenkieliset versiot on vain kalpeita varjoja verrattuna siihen alkukieli. Jos pidätte jostain runosta, niin muistakaa, että se on
12 miljoonaa kertaa hienompi vielä kiinaksi. Koskaan ei ole liian myöhäistä opiskella vähän Kiinaa. Niin nämä alkukielisethän on myös sitten mittaan kirjoitettuja. Ja... Mä pelkäsin, että sä nostat ton asian esille. Pertti Niemisellä on semmoinen pieni esseekokoelma kuin Mandariini kainalossa. Mä oon muuten ostanut oman kappaleeni tästä kirjakaupasta hirvittävän kauan aikaa sitten. Et jos teitä kiinnostaa, jos haluatte lukea kiinalaista kirjallisuudesta, niin se oli oikeastaan ennen mun sitä toista kirjaa, niin se oli ainoa niin kuin suomen kielellä oleva kiinalaista kirjallisuutta esittelevä teos. Ja siinä Nieminen kirjoittaa jotenkin niin, että aina silloin tällöin joku kysyy häneltä, että kirjoittiko kiinalaiset mitään koskaan mittaan ja riimiin. Ja hän tuntee aina niin kuin piston sydämessään, koska siis koko klassinen kirjallisuus on kirjoitettu mittaan ja useimmiten myös riimiin. Ja itse asiassa aika tiukkaan mittaan. Yksi syy, miksi mä halusin ottaa, tässä kirjassa siis on ne runot myös kiinaksi mukana. Ja ymmärrän, että suurimmalle osalle suomalaisista runolukijoista se ei sano yhtään mitään. Tai ei osaa lukea niitä. Mutta yksi syy, miksi mä halusin, että näette edes sen, että kun ne on semmoisia niin kuin 5 merkkiä 4 riviä, ne on semmoisia laatikoita. Kun mun mielestäni se tietty tiiviys, eksaktius, se on osa sitä runon ilmaa. Runoudessa ei voi muotoa ja sisältöä erottaa toisistaan. Ja nykyään on hirveän muodikasta kääntää vaikka kiinalaista runoutta ja muuta klassista runoutta tämmöiseen niin kuin modernistiseen tai jopa postmodernistiseen, että heitellään sanoja pitkin. Ja tietysti kaikki riimit ja kaikki heitetty pois. Siis mäkään en käytä tietenkään riimejä enkä mitään mittaa. Tätä yritettiin silloin 1900-luvun alkupuolella niin kun, ja 1800-luvun lopulla yritettiin käyttää joko niitä alkuperäisiä mittoja englannin kieleen tai sitten länsimaisia runomittoja yritettiin tunkea ja ne useimmiten tai lähes aina niin kuin päätyy aikamoisiin katastrofeihin. Arthur Waley, joka taas oli niin kuin Pertti Niemisen tavallaan oppi-isä, niin hän oli se, joka sitten heitti nämä riimit ja runomitat roskiin ja lähti kääntämään niitä niin kuin kuvina sitä kautta. Mutta siis se, missä mä olen pitänyt kiinni, on se, että jos alkukielisessä runossa on 4 säettä, niin sitten siinä suomennoksessakin on 4 säettä. Jos siinä alkukielisessä on 8 säettä, niin sitten suomenkielisessä myös 8. Itse asiassa muutamassa kohdassa mä jouduin pikkusen tiivistämään, oikomaan, jättää jonkun sanan pois, että ei ne olisi muuten mahtunut, koska varsinkin ne 7 merkkiset säkeet, niin se tulee ihan kilometrin mittaisia, jos sä oikeasti käännät kaikki, mitä siinä on. Niin kun mä ajattelen, että se tietty tiiviys on osa sitä se runon ilmaisua. Ja niin kuin sanoin, että nykyään on kaiken maailman kokeiluja, varsinkin anglosaksisessa maailmassa, niitä heitellään pitkin sivuja. Ja mun mielestä siinä niin kuin joku semmoinen taika sitten ehkä vähän rikkuu. Joo. Kiitos. Sä avasitkin jo vähän tuosta maailmankuvaa ja sitä, että miten Kiinassa tai klassissa Kiinassa sana voi olla verbi tai substantiivi tai adjektiivi. Niin voisiko sitten sanoa, että näissä runoissa niin tämä maailma ei ole taustaa, vaan tapahtuma? Sano loppuun. Joo, tai jätetään tämä kysymys tällä tavalla. Sait sanomassa jotain vielä, et se mitä? Mä tartun ekaksi tuohon sun sanan, tuohon kysymyksen alkuosaan. Mä oon myös miettinyt, että me ollaan suomen kielessä ehkä liikaa totuttu siihen, että adjektiivi, tämähän on peruskoulussa meille kaikille taattu. Siis kun ajattelet sellaista sanaa kuin vaikka tuuli, ei semmoista esinettä ole kuin tuuli olemassa. Sehän on liikettä. Sillä hetkellä, kun se ilman liike lakkaa, niin se tuuli katoaa. Ei ole missään, se ei mene mihinkään pois. Tai sana virta, niin sehän on vaan veden virtaamista. Sillä hetkellä, kun se lakkaa virtaamasta, niin se lakkaa olemasta. Eli pitäisikö tuuli olla oikeastaan verbi? Tai nyrkkisana. Nyrkkihän tarkoittaa niin kuin sormien koukistamista. Pitäisikö nyrkki olla verbi oikeastaan? Ja siis jos me katsotaan, siis
väitetään näin, mä en ole tehnyt tällaista, siis Perry Link, amerikkalainen professori jossakin artikkelissa, että jos sä luet klassista kreikkalaista filosofiaa, niin siellä on enemmän substantiiveja. Jos luet klassista kiinalaista filosofiaa, niin siellä on enemmän verbejä. Esimerkiksi Platonin dialogeissa pohditaan, että mitä on hyvyys, mikä on hyvyyden määritelmä, kauneuden määritelmä. Ei tällaista ole kiinalaisessa filosofiassa, koska ei kiinalaisia kiinnosta kuin hyvyyden määritelmä, joku abstrakti idea, jos hyvyys on hyviä tekoja. Kungfutselta kysytään, mitä on ren, niin hän vastaa, että ren on niin kuin korkein moraalinen hyvä, niin hän vastaa, että rakastaa muita ihmisiä. Semmoinen abstrakti taso tavallaan puuttuu ehkä. Sä kysyit siitä maailmankuvasta jotain. Niin. Ei ole taustaa. Jos olette niin onnekkaita, että pääsette joskus katsomaan kiinalaista maisemamaalausta, ja nehän on tosi vaikuttavia kanssa. Ja siinä on aina se järkälemäinen vuori, joka kohoaa kaiken ylle. Sitten siellä on se pauhaava vesiputous, jonka kuohunnan melkein kuulee, bambutiheikköjä, käppyräisiä mäntyjä siellä täällä, todella kummallisia jyrkänteitä ja kielekkeitä. Niin useimmiten, kun jaksaa tarpeeksi kauan katsoa, jostain löytyy se pikkuriikkinen ihminen, joku bambu onkivapa olalla tai kantamassa sankoja korennolla. Ja ihminen ei millään lailla ole niin kuin luonnon todellisuuden ulkopuolella. Se on osa sitä, mutta se ei oikeastaan ole keskiössä. Me ollaan tämmöisen juutalaiskristillisen kulttuurin kasvattaja, me ollaan totuttu siihen, että ihminen on luomakunnan kruunu ja me ollaan niin kuin ulkopuolella. Luonto on se, mihin mennään. Ja sillä, että sä voit sanoa, että oltiin viikonloppuna, käytiin luontoretken. Luonto on jossain, mihin pitää erikseen mennä. Tai maisema on jotain, mitä niin kuin katsotaan ulkopuolelta. Että sä voit sanoa, että oltiin ulkomailla ja oli todella kauniit maisemat. Niin sitten sä näytät valokuvia sun kavereille. Sitten ne ikinä ei näytä yhtä upealta siinä valokuvassa, koska se on vain pieni kaistalle sitä kokonaisuutta. Niin kiinan kielessä ei ole semmoista sanaa kuin siis klassisessa Kiinassa. Ei oikeastaan ole sanaa, joka vastaisi luontoa, eikä semmoista, mikä vastaisi maisemaa. Klassinen luontorunous on shan shui, shi, ja shan on vuori, shui on vesi. Se on niin kuin vuoret, vedet, runoutta. Ja vuori ja vesi, ne on niin kuin kaksi elementtiä, jotka on täysin vastakkaiset. Vuoret on tämmöisiä jyhkeitä ja pysyviä ja niin kuin hyvin materiaalisia, ja ne kohoaa ylöspäin kohti taivaita. Vesi on taas elementti, jolla ei ole väriä, hajua, makua, mitään, ja joka on täysin levoton, se ei koskaan pysy paikalla, se aina virtaa alaspäin, se ottaa minkä tahansa muodon, mihin se pannaan. Ja nämä kaksi elementtiä muodostaa tällaisen niin kuin jännitteisen todellisuuden. Mä en tiedä, miten, tässä niin kuin länsimaiset sanat vähän niin kuin harhauttaa koko ajan. Eli kiinalaisessa ymmärryksessä luonto on tällaista niin kuin erilaisten energeettisten voimien vastakohta. Ja ne koko ajan, niin kuin, ja se vesihän voi ilmetä niin kuin jäänä tai pilvinä tai usvana tai sumuna tai sateena. Että se on semmoista niin kuin eloisaa, ja vuoret on taas niin kuin jyhkeitä ja pysyviä. Niin nämä kaksi elementtiä muodostaa sellaisen niin kuin erikoisen energeettisen kokonaisuuden, joiden puitteissa koko maailma ikään kuin tapahtuu ja toimii. Ja ne on niin kuin eläviä siinä mielessä, että jos katsotte niitä maisemamaalauksia, niin välillä se vuori puhkaisee ne pilvet, ja välillä ne pilvet taas kietoo sen vuoren niin kuin syleilyynsä, ja vuoret katoaa hetkeksi. Ja siinä on semmoinen niin kuin jatkuva vastakohtien leikki. Ja tämähän on tietysti täysin erilainen konsepti kuin maisema, länsimainen ajatus. Ja ihminen ei ole millään lailla tämän energeettisen leikin ulkopuolella, vaan ihminen on osa sitä maailman tapahtumista. Me synnytään ja kuollaan ihan samalla lailla kuin kasvit tai päivä vaihtuu yöksi. Kaikki on jatkuvaa olemassaolon ikuista liikettä. Tämä voi liittyä siihen, että miksi, mä en sano definitiivisesti, koska kun mietitään sitä, että minkä takia klassisessa Kiinassa ei ole sanaluokkia,
niin mun oma ajatus on se, että Kiinassa ei nähdä asiaa maailmaa samalla lailla objekteina. Tässä on pulloja, tässä on pöytä, tässä on vesi, vaan enemmänkin kaikki on vaan osa, viime kädessä kaikkia osa sitä yhtä ja samaa maailman ikuista kiertokulkua. Jonain päivänä tätä pöytää ei ole, eikä meitäkään ole, ja mikäkään meidän ajatus muuten. Mutta siis jos ajatellaan nyt vaikka, annan tämmöisen lyhyen esimerkin, tai yksinkertaisen esimerkin, vaikka puu. Ajatellaan, että hei, no tossahan se puu on, että kuka voi sanoa, että siinä ei ole ikkunan takana kohoaa puu. Mutta jos me ajatellaan hetken syvemmälle, niin oikeastaan se puuhan on vain tiettyjä olosuhteiden synnyttämä prosessi. Et siinä tarvitaan maaperä, tarvitaan puun siemen, tarvitaan auringonvaloa, tarvitaan vettä. Ja jos joku näistä puuttuisi, niin sitä puuta ei olisi. Ja sitten kun nämä olosuhteet toteutuu, niin sitten se puu, sieltä niin kuin, no se on taimi ja sitten se tulee puu ja sitten siinä se oman aikansa hehkuu ja heiluu tuulessa. Jonain päivänä se alkaa kuihtua, mädäntyä ja kuolla pois. Oikeastaan ei ole mitään semmoista platonistista puun ideaa tai puumaisuutta, joka niin kuin selittäisi sen olemassaolo, vaan se on kiinalaisten näkökulmasta katsottuna, se on vaan tämmöinen prosessi, ja kieli tavallaan johtaa meitä harhaan, kun annetaan nimiä asioille. Me luullaan, että ne on oikeasti olemassa, vaikka ne on oikeasti vaan, ajatteleeko semmoista sanaa kuin inflaatio? Onko semmoista oikeasti olemassa? Sehän on niin monimutkainen niin kuin kaiken maailmantalouden ja raaka-aineiden hintojen, ja tämä muuten ei ollut mun esimerkki, tämä on siitä Perry Linkin artikkelista, minkä mainitsin aikaisemmin. Kuinka moni meistä pystyisi oikeasti selittämään, että mitä inflaatio on? Se on prosessi, johon liittyy miljoonia eri muuttujia ympäri maailmaa. Nyt mä oon varmaan puhunut liian pitkään. Ei, tämä oli hyvin kiinnostavaa ja otsikon alla. Voisitko sitten sanoa, että tämän sun mitä sanoit tuossa, että runo on eräänlainen harjoitus nähdä maailma oikein? Hienosti artikuloitu. Koska mä olen tämmöinen akateeminen pelleilijä, niin mä tietysti niin kuin heti mietin niin kuin tutkimuksen näkökulmasta. Semmoinen Amerikan kiinalainen professori kuin Zhongzi Cai, joka on yksi, niin kuin, hän siis toimii Amerikassa, hän on niin kuin johtava kiinalaisen kirjallisuuden tutkija. Ja hänellä on semmoinen sen verran kuivakka, mutta kiinnostava kirja Comparative Configurations. Ja sitä harva jaksaa lukea enempää kuin 50 sivua, mutta sillä ei väliä, koska se kaikista tärkein juttu on itse asiassa siinä alussa. Ja hänellä on tämmöinen idea, että hän siis vertailee siis länsimaista kirjallisuuskäsitystä ja kiinalaista kirjallisuuskäsitystä. Siitä se kirjan nimi Comparative. Ja hänellä on tämmöinen ajatus, että länsimainen kirjallisuus, joka pohjautuu tähän antiikin mimesis-ajatteluun, miten taide heijastaa todellisuutta, niin tästä syystä länsimaisessa kirjallisuusteoriassa ja kirjallisuuskäsityksessä on hirveän keskeinen tämmöinen niin kuin totuuden kysymys, mikä on totta ja mikä ei ole totta. Ja taas kiinalaiset ei ole kauhean kiinnostuneita tällaisesta totuuden kysymyksistä, epistemologisista kysymyksistä, vaan kirjallisuus, kun mä sanoin, että maailma on tämmöistä ikuista tapahtumista ja ikuisia prosesseja, on pieniä prosesseja ja sitten on koko universumi on tällainen valtava prosessi. Ja tässä näitä ikuisen muutoksen prosesseja ohjaavia periaatteita kiinalaiset kutsuivat nimellä Dao. Ja mä toivon, että kukaan ei kysy multa, että mitä se Dao tarkoittaa, koska se on yksi näistä kiinalaisen filosofian keskeisistä käsitteistä, joille ei ole olemassa mitään yksiselitteistä käännöstä. Sillä ei ole sanaa. Se tarkoittaa siis jotakin ikuista muutosta, sanotaan vaikka näin. Nyt kirjallisuuden tehtävänä on, jos uskomme professori Zhongzi Caita, on se, että se opettaa ihmistä muokkaamaan oman olemisensa tämän Daon prosessien mukaiseksi. Ja hän käyttää sanaa harmonisoida. Eli kysymys siitä, että mikä on totta, ei ole kauhean olennaista, vaan kysymys on siitä, että miten elää, niin kuin sä sanoit hienosti, elää oikein tai nähdä oikein. Kirjallisuuden tehtävä on niin kuin saada ihminen havahtumaan tähän maailman muutoksen prosesseihin ja jotenkin harmonisoimaan oma olemisensa.
tämän maailman muuttumisen kanssa. Ja sitten se on niin kuin kiinalaisessa filosofiassa johtaa sinne ihmisen täydellistymään, mitä se sitten ikinä onkaan. Et siinä mielessä toi oli ihan oikein, mitä sä sanoit. No sitten tästä vielä toinen kysymys, mikä mulla on heräsi tässä, kun mä luin näitä runoja ja just tämä, mitä säkin puhuit tästä muutoksesta, niin tässä tavallaan niin kuin samaan aikaan tapahtuu kaksi, että pysäytetään aika ilman, että vastustetaan muutosta. Että se kuitenkin se runo on jonkinlainen sen ajan, jonkin hetken, vai onko se kiteytymä? Oletko lukenut hetken T.S. Eliottia? Nyt taitaa olla pari vuotta sitten, kun viimeksi. Onko se Four Quartetsissa on se Chinese jar, still moving in its stillness. Siinä on tämä kiinalainen ruukku, joka liikkuu edelleen liikkumattomuudessaan. Niin mielestäni sinä ja T.S. Eliot, great minds think alike. Aivan. Okay. Joo niin. No niin. Se, mun mielestä se T.S. Eliotin runonsää niin kuin kiteyttää kaiken. Koska aikaa ei voi pysäyttää, niin se pitää tavallaan nähdä se ikuisuus siinä hetkessä. Se on se ainoa keino. Ja mun pitäisi muuten varmaan sanoa myös sen verran, että nyt kun mä puhuin tästä, että kiinalainen runous auttaa harmonisoimaan olemista, niin Kiinassahan tietysti on kirjoitettu monenlaista runoutta. Että kyllähän siellä on kirjoitettu myös niin kuin yhteiskunnallista runoutta ja runous oli tämmöinen niin kuin oppineiden miesten ystävyyden harjoittamisen muoto. Et ei se ollut pelkästään sitä, että tuijotellaan kuuta ja huokaillaan, vaan runojen kirjoittamisesta tuli osa keisarillista virkamieskoetta vuonna 681, muistaakseni keisari Gaozun ediktillä, mikä tarkoitti sitä, että periaatteessa kuka tahansa, vaikka kuinka köyhistä oloista olisi voinut niin kuin nousta virkamieskuntaan pelkän runon kirjoittamistaitonsa perusteella. Ja tällaisia tapauksia itse asiassa tiedetään. Ei se tietysti, ne nyt oli vähän monimutkaisempi käytännössä, mutta siis, että jokaisen virkamiesoppineen piti pystyä kirjoittamaan tarpeen vaatiessa runoja. Ja tällaisia oli paljon sosiaalisia tilanteita, jotka edellytti runojen kirjoittamista. Vähän kun me mennään kylään jonnekin ja pelataan seurapeliä tai videopelejä tai jotain, niin siihen aikaan oli ikään kuin oppineiston sen eliitin keskuudessa, jos menit kylään jollekin, niin sun melkein oletettiin ja odotettiin, että sä kirjoitat siitä jonkun runon. Varsinkin jos se juhlatilaisuus oli jonkun merkittävä virkamiehen tai jopa keisarin koolle kutsuma. Tässähän on muutama runo, joka on keisarin juhla-aterialla kirjoitettu. Ne oli mielestäni todella kehnoja runoja. Ja siis mä olin hirveän iloinen siitä, koska mä mietin, että onko mä nyt jotenkin niin vaan Kiina sekaisin, että oli se mitä tahansa, niin mä huokailen täällä työpöytän ääressä. Siinä on 4-5 keisarillisella juhla-aterialla keisarin pyynnöstä tai käskystä kirjoitettua runoa, jotka on todella kömpelöitä, tönkköjä. Keisaria verrataan Feeniks-lintuun ja Pohjantähteen ja mitä kaikkea. Ja mä en ihan ymmärrä, että miksi nämä runot on mukana tässä, koska ne mun mielestä ei ole kauhean vaikuttavia. Mä oletan, että sen antologian alkuperäinen kokoaja Liu Kezhuang, että hän on ottanut ne mukaan esimerkkinä, että tällaistakin runoutta kirjoitettiin. Ja tässähän on hirveästi monenlaista runoutta. Eli tämä tämmöinen niin kuin juhlatilaisuus oli selvästi semmoinen sosiaalinen konteksti, jossa odotettiin runojen kirjoittamista. Toinen hirveän tyypillinen on saattamassa ystävää X-matkalle. On semmoinen motiivi, tässä on hirveästi runoja saattamassa ystävää, tai sitten saatetaan jopa mainita nimeltä se henkilö. Ja tämä on niin kuin yksi ero länsimaisen runouden ja kiinalaisen runouden välillä, että jos me ajatellaan jotakin länsimaisen runouden, vaikka T.S. Eliottia, mikä nyt tuli äsken tässä mainituksi, tai William Wordsworthia, tai William Blakea, tai Shakespearein sonette, mehän ei tiedetä, että missä ne on kirjoitettu ja kenelle ne on tavallaan universaalia
runoutta. Kun taas hirveän monet Kiinan kuuluisimmista runoista on tietylle ihmiselle tietyssä tilanteessa kirjoitettu runo, ja se usein kerrotaan siinä runon nimessä, että saattamassa ystävää Mikko Väänästä elokuisena iltana matkalle kohti Katmandua esimerkiksi. Ja siis mullahan siinä on, siis ne meni välillä ihan niinku absurdeihin mittoihin. Siis mulla on esimerkkinä yksi, oliko se, hetkinen, se taitaa itse siinä toisessa kirjassa, nyt menee sekaisin jo. Mä koen nämä kaksi kirjaa muuten tavallaan niin kuin rinnakkaisteoksina. Niin mulla on esimerkki yhdestä Wang Wein runosta. se runon nimi on pidempi kuin se itse runo. Siinä onko siinä 21 vai 24 merkkiä siinä nimessä, ja sitten siinä runossa on 4 kertaa 5, eli 20 merkkiä. Mikä ihan absurdi, mutta siis siinä selitetään, että kirjoitin tämän runon, kun olin panttivankina ja annoin sen ystävälleni Peidille, kun hän tuli Mutta siis tämä kertoo siis sitä, että se runous oli täysin nivoutunut kiinalaiseen yhteiskuntaelämään tavallaan, mitä mun ymmärtääkseni ei missään muussa kulttuurissa ole koskaan ollut. Ajatelkaa nyt millainen, siis sun oli mahdotonta päästä virkamieskuntaan, siis hallitsevaan portaaseen, jos et sä osannut kirjoittaa runoja. Millainen vaikka Eurooppa tai Suomi olisi, jos hallitukseen pääsisi vaan ihmisiä, jotka osaa kirjoittaa runoja. Se olisi Väänänen, olisi kulttuuriministerinä ja Joni-Matti Joutsjärvi olisi sitten varmaan valtiovarainministeri. Mutta siis voisi olla jännä kokeilu, en tiedä. Ja sitten ystävää saattamassa on tämmöinen toinen klassinen teema, niin kuin mä mainitsin. No sitten on vierailut kuuluisiin temppeleihin ja kuuluisten mestareiden luokse. Tämä on yksi sellainen, mistä kirjoitettiin paljon runoutta. Ja osa näistä runoista oli sellaisia, että se meni tapaamaan jotakin mestaria, niitä kirjoitettiin seiniin. Siis tässä antologiassa on useampi runo, joka on kirjoitettu mestari XY:n erakkomajan seinään. Ainakin Tu Fu kirjoitti sen yhden runon jonkin seinään. Su Tungpo kirjoitti Siilin temppelin seinään yhden runon, mutta siis se oli tavallaan niin kuin lahja sille. Ja sitten joku on siis kirjoittanut sen ylös, että hei, Tu Fu kävi täällä. Tu Fu muuten ei ollut kuuluisa vielä omana elinaikana. Se on todella yllättävää, että joku on sen kirjoittanut ylös. Sitten on tämmöisiä filosofisia runoja etsimässä henkilöä, turhaan etsimässä henkilöä X, että kiivetäänkin vuorilla tai mennään jonnekin temppeliin, ja sitten se henkilö, jota etsitään, ei olekaan paikalla. Tästä on monia kuuluisia runoja tällaisia. Ja siinä on tämmöinen niin kuin taolainen, että totuus on läsnä, mutta sitä ei voi nähdä. Ja se tavallaan, niin kuin, te heti tajusitte tämän. Eli siinä on tämmöinen niin kuin filosofinen pohja, että mennään etsimään jotakin suurta viisautta, mutta sitten se ei olekaan siellä, missä me luulimme sen olevan. Nämä on ehkä ne tyypillisimmät. Mutta siis se pointti, mitä mä yritän sanoa, että se oli myös tällaista niin kuin yläluokan miesten välistä ystävyyden harjoittamisen. Kun me ollaan niin kuin tämän romantiikan ajan jälkeen, me ajatellaan, että runous on joku Neron itseilmaisua. Minä täällä punaviinilasin äärellä kynttilän valossa syvimmät tuntoni vuodatan paperille, niin tämähän on moderni ajatus. Et eihän tällaista tietenkään missään klassisen kauden Kiinassa ollut että se oli myös niin kuin sosiaalisen toiminnan muotoa. Ja mainitsen vielä yhden hauskan anekdootin, koska tämä voi huvittaa jotakuta. Siis tässä on yksi Meng Hao Ranin runo katselemassa Dongtinjärvelle. Dongtinjärvi on Hunanin maakunnassa Etelä-Kiinassa oleva iso makeaveden järvi. Ja se voi niin kuin näyttää meidän näkökulmasta tämmöisellä, niin kuin, no siinä se nyt vaan hengaa ja jonkun järven partaalla. Ja se näyttää tämmöiseltä vähän niin kuin naivilta, viattomalta luontorunolta. Mutta siinä runossa on säkeet, tänä viisaana aikakautena on häpeällistä olla jouten. Ja hän antoi tämän runon Chang'anissa, joka oli Tang-dynastian pääkaupunki. Nyt en muista tarkkaa vuosilukua 700-luvun alussa. Ja hän antoi ystävälleen Zhang Jiulingille, josta oli hetken aikaisemmin tullut pääministeri. Ahaa,
alatte heti haistaa palaneen kärryä. Tämä runo oli sellainen, että hän halusi muistuttaa korkeaan asemaan noussutta ystäväänsä, että hei, mulla ei muuten ole tällä hetkellä työpaikkaa. Ja nyt tämä lause, että tänä kultaisena aikakautena on häpeällistä olla jouten, huomaatte, että se ei olekaan niin viatoimilta se alun perin. Se on siis runon muotoon kirjoitettu työhakemus. Ja Kiinalla, siis tämä huvittaa meitä, totta kai ymmärrän tämän, mutta siis kiinalaisilla oli tämmöiselle runogenrille oma nimensä, Ganye. Ja tähän Ganye-runouteen kuuluu muun muassa se, että se mielistely ei saa olla liian läpinäkyvä eikä liian ylitsevuotava. Että tässäkin kyseisessä runossa se on, se on tosiaan häivytetty sinne, niin kuin siellä on yksi tämmöinen niin kuin pieni lipsahdus siellä. Kauniit vuoret ja järvi kimaltelee. Hei muuten, mulla ei ole duunia tällä hetkellä. Jo täällä kalastajien kanssa istuskelee. Niin niin tämä on se kirjo, missä mennään. Että jep. Mä tiesin, että tämä naurattaa jotain. Joo. No, jos pitäisi valita yksi näistä runoilijoista, niin kenen kanssa lähtisit kaljalle? Jos pysytään tässä rekisterissä. Saako viedä teelle? No vie teelle sitten. Joo. No joo, kyllä se Wang Wei on. Se pitäisi yksi valita. Miksi? Hän on runoilijoista suuri. Siis Tang-dynastia, joka on tämä kultainen kausi, niin kaksi kaikista kuuluisinta on Tu Fu ja Li Bai. Sitten se, että kuka se kolmonen on, niin siitä käydään veristä sotaa tutkijoiden ja kääntäjien keskuudessa. Siinä tietokirjassa niin on Tu Fusta ja Li Baistaan kummastakin artikkelit, koska ne on tavallaan niin kuin ne kaksi ylitse muiden. Tu Fu oli tämmöinen inasen kuivakka, ehkä vähän kungfutsalaiseen arvomaailmaan kallellaan oleva tyyppi, joka kirjoitti niin kuin muodollisesti aivan huikea. Ne runot on niin kuin täydellisiä formaalisti. Kukaan ei ole pystynyt ylittämään häntä. Ja hän suri, siis tämän kultaisen kauden Tang-dynastian paratiisissa oli myös käärme, eli Kiinassa puhkesi 755 sisällissota, niin sanottu Anlushanin kapina, joka ei kestänyt kuin 10 vuotta, mitähän se oli, 8 vuotta, mutta se oli hyvin verinen ja se melkein tuhosi koko Tang-dynastia ja varsinkin tietysti niin kuin aina konflikteissa ne kaikista köyhin kansanosa kärsii eniten ja Tu Fu, joka oli itse hyvin epäonninen virkaurallaan ja kärsi köyhyydestä käytännössä koko ikänsä ajan, niin hän runoudessaan niin kuin kuvaa tavallisen kansan kärsimyksen, mikä oli vähän uutta, mutta hänellä on tämmöinen niin kuin sosiaalinen moraali. Ja sitten tämä Li Bai, jonka mainitsin, joka usein nostetaan hänelle vastapariksi, oli täysin niin kuin, temperamentiltaan päinvastainen. Et Li Bai on taas tämmöinen niin kuin taolainen ja hyvin romanttinen ja räiskyvä ja tunteileva, ja hän juopottelee yksinään kuun alla ja kohottaa lasia, kohottaa maljan kuulle, tämä on kuuluisa runo. Ja sitten siinä on se erittäin kuuluisa sää, että kuu, minä ja varjoni, yhdessä me olemme 3. Ja nämä on niin kuin ne, kun mä oon kysynyt kiinalaisilta ystäviltäni, että kuka on sun suosikkirunoilija, niin suurin osa sanoo Li Bai. Ne on aika helppolukuisia, ne on aika tunteikkaita ja ne on niin kuin kivaa runoutta. No nyt, nämä on niin kuin nyt ne kaksi, joita on niin kuin kaikkien muiden yläpuolella. Niin kuin Tang-runouden ykköskentällinen ja tämmöinen jääkiekko-vertaus tässä kohtaa sallitaan, pyydän anteeksi. Sitten, että kuka se kolmonen on ja ketä siihen kakkosketjuun pannaan, niin se on sitten todellakin, niin kuin, siitä ei ole samanlaista selvyyttä. Mulle Wang Wei on temperamentiltaan hirveän läheinen. Hän oli hurskas buddhalainen, hän oli kasvissyöjä, mikä on Kiinassa edelleen aika ennenkuulumatonta. Ja mä sanoin tuossa aikaisemmin, että
että kuuluisissa temppeleissä käyminen tai kuuluisien mestareiden pakeilla käyminen oli osa tämmöistä niin kuin runollista ilmaisua, niin kuin standardisoitua ilmaisua. Niin Wang Wei kirjoitti buddhalaisuudesta myös semmoisissa sosiaalisissa tilanteissa, missä se ei tavallaan vaadittu sitä. Että hän oli ilmiselvästi, niin kuin, hän oli oikeasti uskossa, jos näin voi sanoa. Wang Wein runot on hirveän simppeleitä usein, ne aika yksinkertaisia. Hän käyttää aika yksinkertaista kieltä. Ei tarvitse ihan kauhean kauaa Kiinaa opiskella, kun aika paljon hänen tuotantoaan pystyy jo lukemaan. Mun mielestä ne on niin kuin yksinkertaisuudessaan hirveän vaikuttavia. Annoin tässä esimerkin sen tyhjä vuori, ei ketään näkyvissä. Ja sitten lopussa on ne sammaleet. Mä huomaan, että mä kiertelen ja kaartelen. Se on vähän, jos sä rakastut johonkin ihmiseen, niin et sä ihan täysin pysty siitä selittämään, että mihin kohtaan sä oot rakastunut. Ehkä mä oon vähän rakastunut Wang Weihin. Älä kerro mun vaimolle. Ne on hirveän helposti lähestyttäviä. Niin kuin mä sanoin, että jokainen suomalainen, joka on kävellyt metsässä ja sitten kun lukee Wang Wein, missä hän kävelee vuorilla, niin on aika helppo samaistua siihen kokemusmaailmaan. Mun mielestä ne on yksinkertaisuudessaan hyvin vaikuttavaa runoa. Hän ei yritä kauheasti niin kuin briljeerata tai tehdä vaikutusta. Tähän mä päätän tämän analyysin. Kiitos. No, miltä nyt tuntuu, kun kirja on kansissa ja sä pääset vihdoinkin näistä runoista eteenpäin? En mä tiedä, pääsenkö mä niistä tässä elämässä kauheasti. Tuntuu epätodelliselta. Siis se on se, joka kerta kun mulla on kuitenkin 20 kirjaa jo tullut, niin se on aina se kauhu ja helpotus. Että samaan aikaan niin kuin kauhu, että kuinka monta kirjoitusvirhettä ja lyöntivirhettä sinne on jäänyt, ja sitten samalla se, että viimeinkin tämän voi laskea pois käsistään, että siinä se nyt on, eikä sitä enää takaisin saa. Että. Hyvältä tuntuu. Joo, kiva kuulla. Mahtavalta. Pitäisikö meidän avata keskustelua yleisön jos täällä paikalla olijoilla on kysyttävää tai kommentoitavaa tai muuten vaan sanottavaa tähän tai liittyen, niin olkaa hyvät. Tyhjennettiinkö me pajatso nyt tässä? Kiitos. Tämä on toinen kysymys, mitä mä pelkäsin. Niin. Toista kysymys. Joo, tästä kysyttiin sitä, että onko kokoelmassa naisten kirjoittamia runoja mukana. Lyhyt vastaus on, että on. Pitkä vastaus on, että 1. Joo. Klassisen kauden Kiina oli aika miehinen maailma, niin kuin nyt mennyt maailma nyt lähestulkoon kaikkialla enemmän tai vähemmän oli. Naisia ei kauheasti koulutettu, että luku- ja kirjoitustaitoiset naiset oli ihan poikkeus jossakin siellä eliitin huipulla. Tässä on yksi Song-dynastian ajan naisrunoilija joku Zhu se oli. Zhu, oikeasti tosin olo. Nyt mulla, hän oli Zhu Xin, joka oli se kuuluisa uskomuksellinen filosofi, niin oliko se veljen tytär tai jotakin näin. Ja se on vähän traaginen tarina. Siinä on itse asiassa useampikin runo, ja hän oli
jostakin syystä saanut käydä koulua niin, että hän oli oppinut kirjoittamaan ja hän oli hirveän lahjakas runojen kirjoittaja. Hän oli hyvin onnettomassa avioliitossa Suzhoun kauniissa kaupungissa Shanghai lähellä. Ja tämä aviomies viipyi pitkiä aikoja poissa kotoa. Ja hän sitten kirjoitti tämmöistä aika riipaisevaa runoutta siitä hyljeksityn naisen alistetusta asemasta, mikä ilmeisesti resonoi aika monessa yläluokkaisessa lukutaitoisessa naisessa siihen aikaan, niin se tuli hyvin suosittuja. Hän kuoli aika nuorena, tämä kyseinen runoilija, ja hänen vanhemmat poltti kaikki ne jäljelle jääneet runot, koska eihän se ole sopivaa, että nainen kirjoittaa runoja. Mutta onneksi niistä on tullut niin suosittuja, että niistä oli jo sitten kopioita muualla, ja niitä on jonkin verran säilynyt. Itse asiassa katsoo jostakin Kinaasta nettikirjakaupasta, että jos niitä on varmaan julkaistu kokoelmana. Ne oli aika hienoja runoja tosiaan, joo. Kiinan historian kuuluisin naisrunoilija Li Jingzhao samalta aikakaudelta, mutta Li Jingzhaolta ei ole yhtään runoa tässä, että ilmeisesti Li Jingzhao ei vielä elinaikanaan ollut se kaikista tunnettu. Jossakin historian vaiheessa nämä kaksi on ikään kuin vaihtanut paikkaa. Mutta tosiaan, että kiinalaisen klassisen kirjallisuuden maailma on ollut kyllä poikkeuksia, muutamia poikkeuksia lukuun ottamatta miesten kirjoittamaan. Tosin tietysti kyllähän sieltä varmaan voisi ajatella. Nyt on olemassa ainakin lännessä muutama tutkija, jotka on ruvennut kaivamaan niitä vanhoja arkistoja, ja kyllä sieltä ilmeisesti löytyy esimerkiksi niin kuin kiinalaisten nunnien kirjoittamia runoja on käännetty englanniksikin. Että ja on siis, kyllä mä olen nähnyt tällaisen antologian Women in Chinese Literature muistaakseni, että nyt niitä tongitaan sitten sieltä, mikä on tietysti ihan valtava hieno asia, ja toivottavasti sieltä löytyy jotakin aarteita. Onko tulossa suomenkielinen käännös jossain vaiheessa? Tässä kun lupaat tänne nauhalle, niin se on sitten. Kaiken kiellän kolmasti kuin Pietari Jeesukseen. Saa kohtaa, kun alkaa kiekkoa. Mun on pakko pitää vähän taukoa klassisesta runoudesta. Mä olen itse asiassa, jos mä saan paljastaa, niin mä olen tällä hetkellä, kehtaanko mä kertoa, mä olen suomentamassa yhtä kiinalaista nykykirjailijaa, mikä on mulle vähän uusi juttu. Ja siis mä en ole aikaisemmin muuten yhtään, hän on siis elossa vielä. Hänhän voi opiskella suomea ja näyttää kaikki mun käännösvirheet sieltä. Niin olen suomentamassa yhtä kiinalaista nykykirjailijaa, joka on siis nainen, Zhang Xue. Ja todella erikoisia. Hän on hyvin uniikki tapaus. Ja mä rupean niin miettimään siis Eileen Chang, joka eli 1900-luvun alkupuoliskolla, taitaa olla se kuuluisin moderni kirja. Kirjallisuus on edelleenkin vähän miehinen juttu Kiinassa, ei sitä mihinkään pääse. Mutta Kiinassa on niin kompetentteja ja nykyään niin hyvin koulutettuja naisia, että se on vaan ajan kysymys, milloin sieltä sitten nousee kansainvälisiä tähtiä. Ja tämä Zhang Xue, jota olen nyt suomentamassa, häntä ei ole aikaisemmin käännetty suomeksi, mutta englanniksi on käännetty varmaan koko tuotanto. Hän on voittanut valtavan määrän kirjallisuuspalkintoja anglosaksisessa maailmassa, että siinä voi olla seuraava asialainen nobelisti. Ja kiinnostavaa kuulla. Kiitos tästä. Löytyykö vielä sieltä? Toistatko sä kysymyksen? Joo, eli tuli kysymys tästä, että 19 vanhaa runoa Säröttärin kautta tulossa. Että mikä se semmoinen on? Mikäs tämä juttu oikein on? No se on yksi syntitaakka meikäläiselle lisää. Ne, jotka eivät vielä ole saaneet tarpeekseen, niin ensi kuussa on ilmestymässä mun seuraava kirja.
Mä tiedän, tämä on hirveän noloa, mutta siis mä pyydän anteeksi ja puolustanut sillä, että tämä kyseinen projekti on tehty jo, sen piti tulla jo pari vuotta sitten eräältä toiselta kustantamolta, joka sitten estyi ja meni painokone jumiin. Ja Klassikko. Klassikko. Mitä? Onko se tapahtunut muillekin? Mä luulin, että mä olen uniikki tapaus. Meni anteeksi, mutta painokoneeni on jumissa. Mä toivoin, että kukaan ei olisi pannut tätä merkille, tätä 19 vanhaa runoa, koska mä pelkäsin, että joku nostaa se esiin. Se on tässä kiinalaisen kirjallisuuden. Tämä 19 vanhaa runoa on Han-dynastian lopulla. Ollaan siis jossakin 200-luvulla jälkeen ajanlasku. Han-dynastia oli 206 ennen ajanlaskun alkua, 220 ajanlaskun jälkeen. Eli ollaan jossakin siellä niin kuin parisataa vuotta ajanlaskun jälkeen. Siis kiinalainen runous, muistiin kirjoitettu runous alkaa laulujen kirjasta Shi Jingistä, joka on se kiinalaisen kansanrunouden vanhin antologia, joka on koottu kansiin noin 600 ennen ajanlaskun alkua. Eli verrattain vähän ennen kuin Kalevala koottiin. Niin. Siis mä oon kertonut mun kiinalaisille ystäville, että ensimmäinen suomenkielinen romaani julkaistu 1870. Sitten on silleen, että ennen ajanlaskun alkua vai jää? Mä oon silleen, että oikeastaan niin kuin jälkeen. Ai jaa, että se on niin kuin Qing-dynastian loppu, se on viimeisen keisarillisen dynastian niin kuin romahtamisen aikakautta. Että suomalainen kulttuuri on vielä, Eino Leino kirjoitti, kulttuuri, se sana Suomessa on syyri. Niin, eli sieltä laulujen kirjasta kaikki alkoi. Ja se on silloin 600 ennen ajanlaskun alkua suurin piirtein koottu. Ja se on kirjoitettu semmoiseen hyvin arkaiseen, vaikeaselkoiseen runomittaan, jossa on pääsääntöisesti 4 kirjoitusmerkkiä per säe. Eli tada, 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 tada. Ja se on äärimmäisen vaikea tulkintaista ja onneksi Pertti Nieminen käänsi ne mun, että mä voin siteerata häntä, mä voin pestä käteni siitä. Niin sitten tämä nelimerkkinen niin kuin ajan myötä ikään kuin se kuihtui ja vanhentui. Ja sitten tullaan sinne Han-dynastian lopulle, niin silloin ilmestyi tällainen anonyymien kirjoittajien kirjoittama runosikermä, tai se on myöhemmin koottiin sikermä yhteen 19 vanhaa runoa, jossa on semmoinen niin kuin aivan uskomaton innovaatio, että ne on lisännyt jokaiseen riville 1 kirjoitusmerkin. Ajatelkaa. Jokaisella rivillä on 5 kirjoitusmerkkiä. Ja se nyt ehkä kuulostaa, että tämä on joku vallankumous ollut, mutta siis oikeasti kun se tada muuttuikin tada, tadada, tai tadada, tada. Niin se koko siis ensinnäkin se ilmaisukapasiteetti tietysti kasvaa, koska sä saat 1 merkin lisää. Sitten se runon rytmiikka muuttuu, runon prosodiikka muuttuu, koko se ilmaisukenttä menee ihan uusiksi. Ja silloin tämä 19 vanhaa runoa on siis Kiinan niin kuin runouden kehityksessä ollut äärimmäisen tärkeä tämmöinen niin kuin porras. Ja sitten sieltä kautta sitten ponnistetaan näihin Tang ja Song runoihin satoja vuosia myöhemmin, jossa sitten Tang-kaudella tulee jopa 7 merkkisiä runonsäkeitä. Niin riittääkö tämä vastaukseksi kysymykseen, että mikä tämä... Mä annoin tämän kirjan mun professorille lahjaksi ja sitten se katsoi mun. Siis taas joku kirja. Sitten mä sanoin sille, että nyt ei puoleen vuoteen, mä lupaan, ei tule mitään kirjaa. Sitten mä lähtiessä muistin, että ai niin se 19 vanhaa runoa. Mä hävetti ihan hirveästi. Mä ajattelin, että kun mä en pärjää kirjojen laadussa, niin mun täytyy yrittää kilpailla määrässä siitä. Ei tuosta laaduksestakaan nyt voi valittaa näiden 2 kirjan kohdalla. Joo, kiitos. Oletaanko me olla vai vieläkö? Onko nyt kaikki marinoitu kiinalaisessa runoudessa niin, että mennään kaikki kiinalaiseen ravintolaan illalliseen?
No niin, kiitämme ja kumaramme. Kiitoksia. Yes.